Näin, tervetuloa ihan super paljon tähän meidän viikkotiimit Zoomiin. Musta on ihan huippu nähdä kaikkia täällä linjoilla. Sanoinkin äsken, että osa oli tänään ja me ollaan oltu erittäin reippaita. Osa oli tänään tuossa koko Suomen Bookingissa. Eli sehän on joka ikinen päivä aina kello 13 Suomen aikaa viiva 13.30, semmoinen napakka puolituntinen. Ja ainakin mun elämää se on muuttanut tosi paljon. Ja sen takia mä suosittelen, että jos oot semmoisessa työssä, että sulla on mahdollisuus tulla noihin koko Suomen bookingeihin, niin tuu. Koska se tekee jotenkin sellaisen fiiliksen, että kun kello 13 tulee sen linjoille, ja vaikka siellä on ihan hiljasta ja kaikki tekee niin sitä omaa duunia, sopii tapaamisia, kontaktoi, niin kun näkee niin tästä Zoomista, että muutkin tekee samaa kuin sinä, niin just tänään todettiin sitä, että se aika lailla niin kuin levittää semmoista energiakenttää läpi tämän Zoomin. Ja mä väittäisin jopa näin, että mikäli me saadaan tuosta semmoinen pysyvä tapa, että koko Suomi kokoontuu kello 13 puoleksi tunniksi tekemään hommia, aina silloin kun pystyy, niin me pystytään ihan vain sillä niin kuin yhteisellä synergiaenergialla muuttaa koko Suomen suunta. Mulla on tämmöinen tunne. Ja tästä porukasta siellä olikin mun mielestä Kimmo oli paikalla ja Jousalan Katja oli paikalla ja Nina oli paikalla ja Tahvo oli ainakin paikalla. Mä en muista oliko Kirsti, Maarit tai Satu, mutta niin kuin ihan superhyvä osanotto. Haluatko joku kommentoida, kuka on käynyt siellä, että minkälaisia kokemuksia siitä bookingista on tullut? Otetaan sillä aina räpylä ylös. Joo, Kimmo, ole hyvä. Hauskaa oli. Hauskaa oli. Ja mitä ilmeisimmin sä oot kanssa alkanut saada nyt tapaamisia? Joo, huomenna pitäisi mennä tuohon näyttää kasvorasvaa ja sitten jos kivasti käy, niin käy vähän vilattelemassa myös öljypulloa sitten sinne, että kiinnostaisiko tämmöinen. Joo, Mitä? ota ihan siihen kunnon asiakasdemomateriaali, se on aina paras, Joo, että ihan pidät ihan vaan niin. mennä moikkaamaan ja katselemaan ja sitten silleen, että ne kysyy, että yritätkö sä myydä, niin ei, tutkiraa katorauhassa ja Joo, on kiinnostuneet. hyvä, tosi kiva, tosi kiva. Okei, hei tänään, joo, Kirsti, sulla on asia. Joo, mullakin on tuossa naapurissa asiakas. Että mä sain sen silloin tilaus sille, että se ei ole vielä maksanut, mutta mä tein juuri noin, että mä vein kuvastoa ja kerroin, että on öljyt ja näin poispäin. Niin nyt hän sitten halusi, että tilauksen, että laitoin sille. Hyvä, onneksi olkoon, tosi hienoa. Mutta se ei Ja vielä varmaan näy ennen kuin hän on maksanut. kyllä, kyllä, tosi hyvä, onneksi olkoon. Ja sä oot tosi lähellä sitä Fast Bonus Steppi 2, 400 euron bonaria sieltä, niin älä jätä sitä ottamatta. Mä tiedän, että sulla on muutama päivä aikaa, sulla on 4 päivää aikaa. Tee se, Kirsti, koska No, kyllä mä ajattelin, mulla on jo yksi, ketä mä ihan läheinen, mutta hyvä, tosi hienoa. Ja Toi, toi on kova suoritus, sitä prosentuaalisesti suurempi osa ei tee. kyllä, niin sen takia niin lähdetään vähän muuttaa Suomen kulttuuria ja ruvetaan tekemään. Niin Kirsti, se sun tekeminen tarvitaan sinne. Se on ihan hyvä. tosi hieno juttu, että sä oot niin lähellä. Pauliina, heikäs, tervetuloa. Sä tulit vähän myöhässä, niin hieno kun oot linjoilla. Mennään tänään semmoiseen aiheeseen kuin pre-meet. Käydään läpi, mitä se tarkoittaa ja minkä takia toi oli todella hyvä toi eilinen Summer Kick-offi. Ja erityisesti mä toivon, että jokainen, jos jostain syystä et päässyt sitä eilen katsoon, niin katso sen nauhoitteena. Se nauhoite on nyt julkaistu ja mä näytän teille, että mistä se löytyy. Eli kun te olette teidän omalla yleisellä verkkosivulla, eli tämä on nyt meikäläisen www.cincino.com kautta viiva 778108597. Tämä on niin kuin mun yleissivu. Niin kun te olette tässä, että olette mennyt tähän ihan yleissivulle ensin, jolloin se avaa tämän niin kuin asiakaspuolen tähän auki teille näin, niin sen jälkeen menette tänne Partnerwebin puolelle. Ei tarvitse kirjautua minnekään back officeen. Ja sitten täältä kohta Events ja täällä on Summer Kickoff Recording. Ja
Tämänhän voi jakaa kaikille omille kontakteille tästä liilasta share-napista. Eli muistakaa, että nykyään sivu kun sivu täältä back-officesta, tai siis tästä verkkokaupasta, ei back-officesta, vaan verkkokaupasta on jaettavissa oleva. Eli mitä vaan teidän koskaan tarvii jakaa, niin täältä aina löytyy tämä tämmöinen iso liilaluukku, mistä painamalla te voitte jakaa sen WhatsAppilla tai sähköpostilla tai millä tahansa sosiaalisen median kanavalla, millä te haluatte. Ja tämä on käännetty, eli nämä tulkkaukset löytyy myös, kun tämän tästä käyntiin laittaa, niin sieltä tästä mikrofonin kuvasta, mikä siihen tulee, niin pystyy valitsemaan suomen kielen tulkkauksen. Sieltä voi valita myös tosi monta muuta tulkkausta, eli jos me katsotaan, että montako kieltä siellä löytyy, niin täällä on näitä kieliä: Ranska, Suomi, Saksa, Unkari, Italia, mandariini, Kiina, Puola, Romania, Venäjä, Slovakia, Espanja, Ruotsi ja Turkki. Eli missään nimessä tämä homma ei nyt jäänyt tuohon eiliseen, vaan miten mä itse aion käyttää tätä. Niin tämä on nyt mun Second Look-työkalu ulkomaisten kontaktien kanssa, mikäli mä haluan esitellä heille meidän toimitusjohtajan, näyttää heille, ketkä on meidän firman perustajat ja muuta, niin tämä niin nauhoitteen jako. Eli ihan älyttömän hyvä työkalu jää tästä nyt sit meille käyttöön pitkäksi ajaksi. Ja ennen kuin mennään tuohon pre-meetiin, niin mä haluan muistutella myös, että semmoinen kiva tapa jotenkin niin kuin kepeästi kontaktoida ihmisiä, mitä mä itse teen paljon ja mistä me Eventillä maailman kanssa puhuttiin, niin on jakaa noita laskeutumissivuja sellaisissa tilanteissa, kun te annatte jonkun lahjan ihmisille. Eli mulla on semmoinen tyyli täällä Espanjassa varsinkin, että niin kuin leikkipuistoissa ja rannoilla ja kahviloissa ja kylpylässä ja milloin ne missäkin niin kuin on, niin totta kai sitten aloittaa niin kuin semmoisen jutustelun ihmisten kanssa. Ja sitten mä pidän paljon chinosaini, D-vitamiini, magnesiumtuotetta mukana ja liinseikkejä mukana. Ja sitten mä saatan vaan loppuun sanoa, että ei vitsi, että olipa kiva jutella sun kanssa, että hei, tossa on sulle tämmöinen liinseikki pussi, että jos käyt treenaamassa tai urheilet, niin siinä on hyvä välipala sulle, että ole hyvä. Ja sitten se antaa tavallaan mahdollisuuden tuntemattoman ihmisen kanssa vielä sitten sanoa siihen, että hei kuule, että onko sulle ok, että vaihdetaanko puhelinnumerot, että onko se WhatsAppissa, että mä laittaisin vielä linkin tuosta tuotteesta sulle. Ja se mitä sitten mä pystyn tekemään, niin totta kai mä laitan heille linkin ihan siitä antamastani tuotteesta, eli jos se on vaikka clean shake, niin täältä kun menee kohtaan kauppa ja rullaa tänne alas, niin voi jakaa tämän liilan luukun näin, että he saa siitä tuotteesta sen tiedon. Mutta sitten mä monesti myös laitan siihen sit vielä, että hei, että meidän niinku keihäänkärkikonsepti on balance-konsepti. Ja saatan jakaa vaikka tämän sivuston, missä on öljystä ja testistä juttua. Ja aina muistatte, että maalaamalla tuota otsikkokenttää te ette saa sitä ihmistä ikään kuin päätymään teidän verkkokauppaan, vaan teidän täytyy muistaa jakaa tämä liilaluukku täältä alhaalta. Ja nyt esimerkiksi yhden ihmisen kanssa on tällainen käynyt, että mä tapasin hänet kylpylässä. Me tavattiin höyrysaunassa ja sitten mä rupesin juttelemaan, että mistä päin te olette, ja hän istui siinä höyrysaunassa. No he on asuu tuossa ja tuossa, kertoi missä he on. Ja mä että ootteko te niin kuin Espanjasta vai ootteko jostain muualta, ja sitten mä kysyin, että no mitä teet, ja sitten hän sanoi, että hän on kosmetologi. Mä että okei, että vautsi, mitä sun klinikalla on hoitoja, ja hän sitten sanoi, että no hänellä on niin kuin monenlaista, mutta että näihin ja näihin juttuihin hän on keskittynyt. Sitten mä kysyin, että hei, onko sulla laaseria? Että mulla on pari tämmöistä näppylää tässä naamassa, että sattuuko sulla olemaan laaseria? No joo, että hänellä käy Barcelonassa laaseroja säännöllisesti, että on hänellä laaseria. Mä oon okei. Ja saunassa tämä prospektointi, mitä siis tässä nyt tapahtuu, niin on kaikista vaikeinta, koska silloin teidän pitää miettiä, että miten hitto mä saan tuon ihmisen puhelinnumeron, vaikka mä istun alasti saunassa, eikä mulla ole puhelinta. Niin silloin vaaditaan rohkeutta ja siihen mä kannustan. Eli sitten mä sanon, että hei vitsi, että jos sulla on laserointia, niin voidaanko me lähteä tuonne pukukoppeihin ja jotenkin vaihtaa yhteystiedot. Ja näin me kaksi naista saapastelimme sieltä höyrysaunasta pukukoppiin vaihtamaan puhelinnumerot. Ja sitten mä laitan aina heti viestiä, koska muuten mä en muista sitä tyyppiä. Mä laitan hello, it was nice to meet you. Ja
Nyt häneltä tuli sitten mulle päin viesti muutama viikko sitten, että nyt se laaseroija sieltä Barcelonasta on tulossa, että haluatko sä laaserointiajan. Ja minä tietenkin sovin laaserointiajan. Ja kun mä lähdin sinne laaserointiin, mä otin mukaan sinosainia, koska se on edullinen lahja. Ja sitten yhdet tommoset kollageenipussit. Ja sitten lookbook-kuvasto, mihin mä olin kirjoittanut omat tiedot. Ja sitten siinä, kun mä odotin sitä, että mä pääsen sinne laaserointiin, siellä oli siis tämä barcelonalainen kosmetologi, niin sitten tälle itse omistajalle, mä sanoin, että hei kuule, mulla on pieni lahja sulle. Ja sanoin, että mikä lahja sulla? Ihmiset rakastaa lahjaa. Mä istu alas, niin mä näytän. Sitten mä sanoin, että tässä on sulle magnesium D, tässä on sulle kollageeni. Sitten sanoin, että ei vitsi, että hän on niin etsinyt jotain laadukasta kollageenia tänne klinikalle. Että onpa niin kiva. Mä, tässä on espanjalainen kuvasto, että lue sitä, mä lainaan sen sulle. Ja sitten mä annoin sille Barcelona-naiselle kans nämä samat setit. Ja mulla on kontrolliaika näiden laaserointien takia sinne 12.7. Mutta sitten kun mä lähdin siitä laaseroinnista, niin mä sitten ajattelin, oli hetki semmoinen epävarmuus, että uskallaks mä. Mä että kyllä, nyt on pakko. Että hei, että voidaanko me tavata tämän kollageenin ympärille. Ja maanantaina me tavattiin. Ja nyt eilen hän laittoi mulle viestiä, että voiko mä huomenna mennä käymään, että hän kiinnostaa, että hän mahdollisesti aloittaisi edustamaan tätä tuotetta. Ja tämä on niin kuin pikaversio siitä, miten prospektista, eli siitä, että vaan vaihdetaan jossain höyrysaunassa tiedot, syntyy kontakti, ja kontaktista syntyy esittely, ja esittelystä syntyy second look, ja second lookin kautta syntyy se tulos. Ja tässä te pystytte tulemaan nopeammiksi ja nopeammiksi, mitä niin kuin enemmän te alatte harrastaa tätä tämmöistä ihmisbongailua. Ja siihen mä kannustan, koska sitten kun siitä ottaa sellaisen niin kuin sen korkeasti tuottavan työn, eli niiden lämpöisten kontaktien käsittelyyn, lyhytesitelmien, second lookien ja liiketoimintaesittelyyn ihmisten tuonnin oheen tämmöisen harrastuksen. Teistä on niin kuin hauskaa pongailla uusia ihmisiä, niin te saatte nopeutettua teidän omaa kykyä rakentaa uusia ystävyyssuhteita. Eli tämäkin nainen, niin se oli jo ihan sellainen kuin, että se pussasi mua, kun se näki poskille, kun täällähän pussataan ja halas. Ja oli ihan, että se tavallaan sitä oppii pikkuhiljaa tekemään niistä nopeammin sellaisia, että niillä tuntuu, että ihan kuin me oltaisiin tunnettu vuosia. Kimmolla on joku kysymys, käsi on pystyssä, ole hyvä. Joo, mä oon saanut just näitä tämmöisiä kivoja esittelyitä, että mä en mene sinne niin kuin tai sen ihmisen niin kuin luo sinsinolaisena. Eli mä menen sinne ihan vaan niin kuin moikkaamaan ja naapurit oli tuossa viikonloppuun viettämässä, niin tuu moikkaa tänne ja juteltiin niitä näitä ja katsottiin. Sitten siellä rupesi kahvikin, oli kiinnostusta kahvia ja niin mä en mene sinne niin kuin silleen työjutuissa, vaan mä menen ihan vaan moikkaamaan ja Kyllä. siinä on tullut. Ja tässä on hyvä niin kuin se tavallaan, mitä mä haluan tänään teille selkeyttää, niin on tämmöinen asia, että näillä on kaikilla niin kuin tietynlaiset termit näillä asioilla, mistä Kimmokin nyt sanoo. Eli se, mitä Kimmo tekee, ne on nimeltään pre-meet, eli tämmöinen ennakkotapaaminen. Eli tapaaminen, joka on ennen tapaamista. Ja jos te katsotte tätä meidän niin kuin systeemiä, niin tässä on nimenomaan ajatus, että me luodaan niitä uusia kontakteja ja sitten me rakennetaan niissä semmoisia ihmissuhteita, että ne voi siirtyä meidän satalistalle ja niistä voi tulla kontakteja, joille me voidaan ehdottaa sitä tapaamista. Ja sitten meillä on se lyhyt esitelmä, second look, liiketoimintaesittely, päätöksentekotapaaminen ja tämä on niin kuin aika pitkä prosessi. Mutta tästä voi oppia tekemään nopeammin. Ja mun mielestä on tärkeää nyt, mä oon muutaman ihmisen kanssa tällä viikolla jutellut siitä, että mikä on pre-meet. Mun mielestä on tärkeää, että jokainen oppii pitämään sellaisia. Niin nyt mä haluaisin yhden koekaniinin. Ja mä en tiedä, voisiko se vaikka olla Nina, voisiko se olla mun tällainen vapaaehtoinen, joo. Ja leikitään tällainen niin kuin leikkitilanne, että me ei tunneta toisiamme niin kuin mitenkään hyvin, vaan leikitään vaikka, että me ollaan, minkä ikäinen sä oot nyt? 50. Joo. Me ollaan tavattu Facebookin plus 50-vuotiaiden, miinus plus 50-vuotiaiden naisten ryhmässä. Mä oon pongannut sut
Mitähän sä olisit siellä sanonut? Sä oot valittanut jotenkin opettajan työn uuvuttavuutta nyt, kun oli nämä niin kuin toukokuu ja piti nämä kaikki kokeet ja muut niin kuin käydä läpi, eikö niin? Joo, saattaapa olla, että näin olisi käynyt. Joo, niin sä oot siellä miinus plus 50-vuotiaiden ryhmässä tehnyt tämmöisen postauksen, että tätä niin kuin savottaa, mikä tässä keväällä on. Ja mä oon tarttunut siihen. Ja multa on tullut sulle Messengeri-viesti. Mä oon ensinnäkin tykännyt siitä sun postauksesta. Ja sit multa on tullut sulle Messengeri-viesti, että vitsi, että olipa sulla tosi mielenkiintoinen toi sun postaus tuolla miinus plus 50-vuotiaiden rouvien ryhmässä. Että olisi kiva tutustua suhun paremmin. Että onko meidän mahdollista ottaa sun kanssa Zoom-kahvit, että mä oon itse Espanjassa talvia ja nyt itse asiassa ollaan kesäkin, että onko mahdollista, että tutustutaan vähän lisää, että voi olla, että mulla voisi olla sulle joku ratkaisu tuohon sun uupumukseen, tai sitten voi olla, että ei ole, mutta tutustuttaisiin ensin. Joo, joo. Ja sä oot vastannut mulle, että okei, se sopii. Joo. Nyt me ollaan sitten tässä pre-meetissä. Okei. Jep. Leikitään tällainen tilanne. No moro Nina. No moi moi. Moi, hei, ihana kun sä pääsit tähän tämmöiseen niin kuin etäkahveille. Tämä on vähän erikoinen, kun ei pystytä olemaan niin kuin face to face, mutta mä itse asiassa aika usein otan tämmöisiä etäkahveja. Tämä on ihan kiva tapa. Niin, onko sä nyt siis päässyt jo kesälomille? Joo, eiköhän se ala vähitellen tämä maisema kirkastuu, mutta vähän vielä sumua. Joo, okei. Hei, kerro vähän siis niin kuin sun tarinaa. Se oli tosi mielenkiintoinen se sun Facebook-postaus ja jotenkin semmoinen tunteitakin herättävä. Ja mulla tuli semmoinen olo, että mun täytyy jotenkin päästä suhun tutustumaan. Onko se niin kuin, missä sä asut ja mitä sä teet ja kauan sä oot ollut opettaja ja näin, niin mikä sun tarina on? No juu, Kangasalla asun, Tampereella on opettajana ja mä oon ollut nyt 22 vuotta luokanopettajana, sitä ennen lastentarhaopettajana. Että Okei, missä sä oot niin kuin aikoinaan luokanopettajaksi opiskellut? Hämeenlinnassa. Mikä koulu siellä on? Tai onko se vielä Siis siellä? se oli niin kuin Tampereen yliopiston opettajan koulutuslaitos oli silloin vielä Hämeenlinnassa. Se on sen jälkeen siirretty Tampereelle. Joo, okei, mielenkiintoista. Missä sä olit sitten näissä lastentarhaopettajan hommissa? Mä olin vuoden töissä Tampereella tuossa Turtolassa päiväkodissa. Okei, joo. Ja sitten lähdin jatkaan opintoja. Niin justiin, joo. Ja siis missä päin sä asustat nyt? Kangasalla. Niin just, kato, meillähän on mun mies ja meillä on siis 5-vuotias tyttö ja mun miehellä ja meillä on omistusasunto tuolla Pirkkalassa. Ja joskus on kyllä tullut niin kuin mietittyä, että olisiko se Kangasalla sellainen ihana paikka asua. Mä muistan, että mä oon kerran käynyt, siellä on joku sellainen vanha tehdas vai onko se joku sellainen Urkutehdas varmaan. urkutehtaalla silloin, kun sinne rakennettiin asuntoja, niin mä kävin katsoa. Mä muistan vieläkin, tiedätkö, siltä kiinteistön välittäjältä, siltä oli housut revennyt. Niin se on jäänyt niin jotenkin mieleen se kohtaaminen. Niin, näin. Onko sulla siis lapsia itsellä? Juu, on 3. Minkä ikäisiä ne on? 19, 17 ja 13. Joo. Mä oon joskus aikaisemmin tein siis hoitoalalla hommia ja silloin olen siis paljon tehnyt opettajien kanssa yhteistyötä, niin mä oon ollut semmoisessa yksikössä kuin EVA, tiedätkö? Tiedän. Tampereen niin siellä aina nämä 13-vuotiaat oli semmoinen mun jotenkin, mitä osui kohdalle. 13-vuotiaat ADHD-lapset ja nuoret, niin näin, kyllä. Joo, ne sieltä lasten puolelta juuri siinä saumassa sinne nuorten puolelle hyppään, Niin, kyllä, joo. jos pääsee. Niinpä. Hei, mitä sä niin kuin harrastat? Kun yleensä sit ihmisiltä löytyy jotenkin semmoinen niin kuin sen oman duunin ja muiden ohelta, niin joku semmoinen oikeasti semmoinen sydämen juttu, mistä tykkää ja mikä kiinnostaa ja näin. Niin mistä kaikesta sä oot kiinnostunut? No, kiinnostuksen kohteita varmaan löytyy paljonkin. Ehkä aikaa varsinaiseen harrastukseen ei hirveästi ole ollut, mutta Ja, talvella käydään avantouimassa ja sitten kesällä aika paljon kesämökillä menee aikaa, mutta muuten lähinnä kyllä noista terveysasiat on aika
lähellä sydäntä ja ravintoasiat. Okei, okei. Niin, ootteko te siis kauan niin kuin avantouinnut? No nyt on säännöllisesti pari talvea käyty. Mä Sillä aloitin. 2 kertaa viikossa. Joo. Missä te käytte? Tuossa Rauhaniemessä Tampereella. Oi, se on mun ihan lempparipaikka. Mä aloitin Rauhaniemessä, joskus aikoinaan kävin sen Tampereen komediateatterin, niin siinä Rauhaniemessä meillä oli semmoinen, mä en muista sen ohjaajan nimeä, mutta hänellä oli siis vain yksi käsi. Ja hän kävi avannossa ja jotenkin houkutteli sen koko meidän luokan Rauhaniemeen. Ja mä jäin ihan kerrasta koukkuun. Eli mulla on itsellä tämmöinen siis työuupumustausta ja ollut keskivaikea masennus ja näin, niin se avanto on niin kuin tosi merkittävä juttu. Joo. Joo. Onko sä Itsellä sama juttu ehkä tuossa uupumuksen jälkeen seuraavana talvena sitten lähdettiin tätäkin kokeilemaan. Joo, pystyykö se olemaan jo vähän pidempään vai teekö sä edelleen semmoisia niin sujautusdippejä sinne kylmään? Ei, kyllä siellä yritetään hengitellä sillä lailla tovi, katsotaan horisonttiin ja mietitään, että se on tunne vaan ja hengitellä. Joo, kyllä. Mun täytyy myöntää, että mä oon edelleen tänne dippaaja. Dippaaja. Sitten ehkä täällä Espanjassa mä huomaan, että on tullut enemmän ja enemmän semmoinen, että aamuisin kun käy tässä altaalla, niin se tuntuu kylmälle se vesi, vaikkei se ole. Mutta sitten täällä on onneksi yksi sellainen kylpylä, missä voi ottaa ihan niin kuin, siellä on kylmä allas, että edelleen niin kuin pystyy ylläpitämään sitä. Mutta mulla on Rauhaniemeä ikävä. Et jos jotain asiaa on Suomesta ikävä, niin Rauhaniemeä ja Avantoa. Joo, kyllä. No hei, mitä sun puoliso tekee? Kun mun mielestä mä ainakin huomasin, että sä seurustelet. Joo, mun avovaimo on personal trainer. Joo. Onko hänellä niin kun, minkälaisia personal trainer-palveluita? Etupäässä tällainen niin kuin 30 plus siitä ylöspäin naisille. Hänellä on tuossa autotallin perässä kuntosali ja siellä niin kuin yksilöohjausta, että ei tarvitse mennä mihinkään kuntosaleille tai muuta, että voi tulla niin kuin tuohon ja suurin osa on sillä lailla face to face siinä niin kuin 2 kesken ohjausta Okei, yksityissalilla. tosi Semmoinen mielenkiintoista. pieni sali rakennettu tuohon. Joo. Onko se sitten niin kuin teillä toimari, joka pitää niin kuin langat käsissä vai miten se niin kuin menee teillä tämä homma? Riippuu vähän kumpi määrittelee. Niin, kyllä, kyllä. Joo, okei. Kato, kun me voitaisiin lörpötellä tässä vaikka kuinka pitkään. Mä voisin ehkä sen verran avata, että me ollaan kanssa niin kuin mun miehen kanssa todella kiinnostuneita hyvinvoinnista ja terveydestä. Ja, ja ollaan oltu jo vuosia. Mä oon itse asiassa tavannut mun mieheni niin, että hänestä tuli mun personal trainer. Eli voin sanoa, että olen niin kuin ollut itse aina kiinnostunut ravinnosta ja nukkumiseen liittyvistä asioista, unijutuista, kaikesta, ja se kiinnostus tuli sieltä aikoinaan sieltä sairaalamaailmasta. Mutta sitten jotenkin se oma liikkuminen, tiedätkö, suutarin lapselle ei ole kenkiä tässä hommassa, niin hän on ollut se, joka on mut saanut motivoitumaan sit liikuntaan. Et me ollaan sitä kautta tavattu. Ja nykyään me tehdään töitä testipohjaisen ravitsemuksen parissa, skandinaavialainen sarja. Niin mulla vaan tuli mieleen semmoinen, että olisiko meidän mahdollista ottaa vaikka huomenna tai ylihuomenna ihan lyhyt uusi Zoom-tapaaminen. Mä en nyt niin kuin kerkeä jäädä siihen, mutta halusin niin kuin lyhyesti nähdä sut, että mä olisin kertonut, että mitä me tehdään, miksi me tehdään ja mitä siinä voisi olla sulle ikään kuin varasuunnitelmaa siihen, että jos joskus haluat irrottautua sitä opettajan oravan pyörästä. Joo, eiköhän se käy. Ja mä mietin sitä, että olisiko sun puolison mahdollista myös tulla siihen Zoomiin, että se voisi olla ihan järkevää, koska te olette selkeästi molemmat aika terveysorientoituneita ihmisiä. Joo, kyllä. Siis munhan aikataulu on nyt vähän väljempi kuin sen, mutta että jos mä nyt tuosta sen kalenterista pystyn tsekkaamaan, niin eiköhän se löydy. Joo. Joku väli. Olisiko teillä onnistunut minä päivänä aamu 10-2 väliin? Mulla on silloin meidän 5-vuotias aina tuolla
tuolla päiväkodissa, niin se olisi mulle itselle hyvä. Ja ihan tiedätkö 20 minuuttiakin riittää. Että voidaan tehdä vaikka niin, että käydään ihan lyhyesti asia läpi ja otetaan sitten uutta aikaa. Että sillä lailla pikkuhiljaa. Täällä Espanjassa sanotaan, että poko, ettei tule liikaa, kato. Joo, se kuulostaa ihan hyvältä vaihtoehdolta. Niin. Eiköhän se huomenna käy, vaikka Joo. 11 aikaa. No niin, löydään hei se lukkoon ja nähdään ja jutellaan niin kuin sit vähän asiaakin, mutta jotenkin mulle tuli sellainen resonointi siitä sun tekstistä, että mun täytyy saada kohdata sut, mun intuitio jotenkin vaan sanoi, että ainakin nyt ees saan kertoa, mitä minulla on ja mitä siinä voisi olla sulle tai olla olematta, mutta että nähdään sellainen rennoin rantein ja käydään asia läpi. Ja jos mun kollega sattuu pääseen paikalle, niin mä pyydän hänetkin, että mukava kuitenkin vähän, että pääsette tapaamaan, että kenen kanssa mä teen töitä ja näin. Okei. Joo. Mä vähän kyselen mun ystäväkollegan aikatauluja, että hän on oikein mukava ihminen, eikä pure eikä syö. Joo. Osaatko sä sanoa, mitä mä sanon sille mun puolisolle nyt, että mihinkä mä oon hänet sopinut? Joo, sä voit sanoa, että sä oot sopinut meetingin, missä te tapaatte hyvinvointialan yrittäjän, joka tekee töitä skandinaavialaisen luonnonmukaisen testeihin pohjautuvan sarjan kanssa. Okei. Ja jos haluat, mä voin laittaa yhden videon, semmoisen ihan lyhyen videon etukäteen, niin voit näyttää sen sun puolisolle. Olisiko se hyvä ajatus? No se voisi olla ihan hyvä, että en mä nyt sitten enää ehkä muistakaan, mikä se oli, mitä mun piti sanoa, niin jos mä näytän videon, niin ehkä hän sitten. Joo, mä laitan sen nimi on tämmöinen kuin Unlock Your Potential. Ihan lyhkäinen video, mutta se on suomenkielinen, niin mä laitan sen, niin voit näyttää puolisolle ja nähdään huomenna sitten 11 Suomen aikaa. No niin, kiva. Hyvä, mahtavaa. Moikka! Joo, moikka! Jes, tuliko tästä mitään, mitä haluatte kysyä? Tämä on aika lailla niin kuin semmoinen perinteinen. Mä uppoutuisin ja eläytyisin niin paljon. Meinasin vahingossa painaa tässä perään, kun tämä loppuisi, niin sellainen tottumuksesta vaan tällä rutinomaisesti niin liipe, että lähden tästä Zoomista, että Zoomi päättyisi. Se meni niin kuin ihan sillä, se oli tosi hienosti mun mielestä. Niin kuin sillä, että huonikasta. Mä oon ruvennut itse tekemään enemmän. Tiettyjen ihmisten kanssa mä olen huomannut. Sillä kun aistii, niin se on tietyt ihmistyypit erityisesti on semmoisia, kenen kanssa ehdottomasti kannattaa olla se pre-meet, ja muuten se on semmoista, että heitä ei saa tapaamiseen oikein. Joo, ja sitten se niin kun voi mennä suoremmin siinä seuraavassa tapaamisessa sit sen asiaan. Toki tässä tapauksessa, kun nyt Ninan puoliso tulee linjoille, niin mun täytyy sitä puolisoa haastatella siinä. Mä en voi mennä ihan suoraan asiaan, koska puoliso ei ole tavannut vielä mua. Niin siinä täytyy kuitenkin tehdä se semmoinen jäänrikkominen ja muuta, mutta että on tosi tärkeää ymmärtää, että varsinkin kun me halutaan panostaa siihen, että me rakennetaan myös meidän tiimiä. Ja nyt mä kannustan oikeasti, kun tässä kuussa yhden uuden sponsoroinnin, kun ihminen ottaa Ultimate Partner Kitin, niin te saatte siitä 800 kredittiä. Ja ne jakautuu niin, että jos esimerkiksi et ole vielä Silver-tason partneri ja sponsoroit yhden, niin susta tulee suoraan silveri, vaikka sulla olisi 0 kredittiä nyt. 2 sponsoroinnilla tulee goldi, 4 sponsoroinnilla executive-taso. Niin tämä on niin merkittävä juttu niin kun ymmärtää se, että ihmiset haluaa tehdä yhteistyötä silloin, kun he kokee, että siinä on niin kun luotu friendship. Ja sen friendshipin ei tarvitse olla sellainen niin kuin 10 vuosien ystävyys, vaan nyt tässä tarkoitetaan sitä, että on tullut sellainen tunne, että hei, mä tykkään tosta, meillä on jotain niin kuin yhteistä. Ja jotenkin myös kannattaa, niin kuin mä aika suoraan huomasitte, kun sanoin Ninalle, että mulla tuli intuitio, että meidän täytyy kohdata. Että mä sanon niin kuin ääneen niitä asioita, mitä normaalisti suomalainen ei sano ääneen. Niin siihen tulee myös nopeammin sellainen, että hui, menee kylmät väreet ja oi, että I just love this person. Ja silloin niin kun aidosti te kysytte M-kirjaimella alkavia kysymyksiä, ihminen saa kertoa oman tarinan, niin silloin hän antaa teille tilaa kertoa teidän tarinan sit seuraavalla kerralla. Kyllä, ja sitten on se, että ihmiset rakastaa sitä, kun heitä kehuu myöskin. Mä oon huomannut sen, että kun suomalainen ei kehu niin paljon ja muuta, mutta sillä positiivisen kautta, aina kun pari
pari niin kuin jotain erilaista tämmöistä niin kuin adjektiiviä. Et ihan suoraan asiaan menee niin kuin itse, että hei morjesta Pekka. Mä soitin, että kuule, mun on ihan pakko nyt oli sulle soittaa, sä tulit mieleen, koska sä oot tämmöinen todella inspiroiva ja eteenpäin pyrkivä persoona. Jotain tämmöinen, mikä on kuitenkin niin kuin totta. Ja mä haluan näyttää sulle tämän liiketoimintakonseptin, minkä parissa mä työskentelen, koska mä perustelen. Ja mä näen sussa ihan valtavan potentiaalin, koska perustelen sen ja tällä. Ja milloin on parempi aikaa? 15 minuuttia riittää. Katsotaan, onko tässä jotain sua varten vai ei. Mulle käy tossa huomenna kello 18 ja ylihuomenna kello 19. Kumpi sun aikataulu on parempi? Ja kaikki isipäätteiset sanat pois tosiaan. 2 vaihtoehtoa ainoastaan. Joko toi sillä päättävästi. Kumpi sulle on parempi? Mä en kysy, että sopiiko sulle tohon tai tohon, vaan mä niin kuin sillä asenteella, mä oon päättänyt, että mä muuten tapaan sut, sinne on vaihtoehtoja Zoomissa, että osaa vai tosa. Kyllä. Ja silloin kun se menee positiivisen kautta, ja siinä täytyy olla niin kuin balls mukana mun mielestä, sillä tavalla kun me soitetaan. Se ei saa olla semmoinen, että no sori nyt kun mä tässä vähän soittelen ja tämmöinen näin, niin silloin kun ihminen aistii sen, niin ei se johda mihinkään. Kyllä, kyllä. Siinä täytyy olla oikeasti niin kuin asennetta mukana. Se on kyllä juurikin näin. Ja nyt kun on nämä Suomen yhteiset bookingit, niin niissä on ollut kiva tilaisuus just ehdottaa semmoisillekin ihmisille, kenen kanssa ei ollut pitkään aikaan yhteydessä, että hei, voidaanko ottaa Zoom-kahvit? Mulla on ensi viikolla esimerkiksi yhden Johannan kanssa. Mä en ole nähnyt sitä kohta 10 vuoteen. Ja mä näin sen postauksen, että sen tyttö on nyt valmistunut, ja silloin kun mä oon viimeksi nähnyt, se tyttö oli ihan pieni, niin mulla tuli tänään sen bookingin aikaan sellainen olo, että mä ehdotan sille palaveria. Ja me nähdään siis kahvien merkeissä, koska mun on pakko tutustua ensin, mitä Johanna tekee nykyään, missä se asuu, mitä se harrastaa, seurusteleeko se. Mä en voi mennä suoraan asiaan, eli on pakko olla primiitti. Koska se on vähän sama asia kuin jos me mennään niin kuin tuonne sinkkuna ravintolailtaan, niin mehän ei voida heti mennä ketään poikaa sitten takapuolesta puristaa tai sanoa, että lähdetäänkö meille vai teille. Ja se on niin kuin vihoviimeinen virhe, minkä jotkut miehet tekee, että ne tulee tanssilattialle niin kuin suoraan aika lailla asiaan ja näin. Niin se on tosi tärkeää tämä niin kuin ikään kuin deittailuvaihe tässä tutustumisessa. Kimmolla on hienosti käsi pystyssä. Mä arvostan Kimmo sitä, kun sä aina nostat ton räpylän, niin mitä sulla on ajatuksia? Joo, hei, mäkin haluan sanoa tässä, että nämä on kaikki uusia tuttavuuksia ja mä oon mennyt silleen nyt, kun mä en ole mennyt suorittaa, että miten mä tolleen nyt teen business jonkun ehdotuksen. Mä en ole kertaakaan oikeastaan hyvin vähän käyttänyt näitä short presentation, vaan mä oon koittanut ihan rohkeasti, että unohdan kaiken sen, niin kuin miten pitäisi tehdä. Ja sitten mä oon saanut niitä, niin kuin, tein just niin kuin ton yhden tämmöisen testikaupan, että yksi osti pienen pullon ja hän halusi testata sitä. Ja sitten mä vinkkasin, että jos sulla tuntuu hyvällä ja tuossa on tuo balanssitesti mulla mukana tässä, että tämmöisiäkin löytyy, niin sitten mä oon sanonut, että nakkaa viestiä puheluun, tuota tulee taas niin kuin viestiä, tälleen, että ota yhteyttä, niin katsotaan, jos sä haluat lähteä vaikka pitkäaikaiseksi asiakkaaksi ja sinä päätät sen itse, niin mä oon tehnyt tälleen ja se on niin kuin toiminut. Ja se on tosi hyvä, eli niin kuin teoriasta on aina myös se luovuus ja taide, mutta mä korostan sitä, että silti niin kuin, kun on ollut tämä pre-meetti, niin sitten on hyvä olla jossakin kohden myös sit sellainen, niin kuin, että hei katsotaan, mä suosittelen myös sitä slideshowta, se on niin kuin hyvä juttu, mutta se, että pitää sen lyhyenä, että esimerkiksi tämän naisen kanssa, jonka mä tapasin nyt maanantaina, mä näytin meidän slideshowsta, kun me nähtiin, niin 3 slaidia nyt maanantaina. Mulla oli ne siinä. Mutta enemmän se oli kyllä edelleen sellaista tutustumista ja muuta. Ja nyt hän haluaa huomenna sitten tehdä ratkaisuja, että miten hän jatkaa. Toi yksi juttu, minkä nyt muistan, mä annan Tahvo kohta sulle puheenvuoron, muistan sanoa, niin on myös sitten, kun te olette pre-meeteissä, silloin jos te teette niitä Zoomin kautta, niin kattokaa teidän valotus kunnolla. Ja sitten niin kuin, miten te istutte. Et näissä Zoomeissa on mun mielestä tärkeä se, että ei ole pakko käyttää näitä backgroundeja, jos ei tykkää. Nämä löytyy siis arkistosta ja nämä tuo aika paljon semmoista laatua. Mutta se, että ylipäätään katsoo, että olisi hyvä valo. Et vähän pystyy, niin kuin mullakin on tässä yksi valo vieressä, niin vielä lisään sitä valon määrää. Ja sitten yksi huippuvinkki, niin jos läppäriltä pidät tapaamisia, niin mulla on ainakin läppärin alla tämä Ginginon laatikko. Tämä nostaa tämän läppärin sopivalle korkeudelle niin, että mun rintaranka ja pää on niin kuin hyvin. Et se on tosi tärkeää, että kasvot näkyy kunnolla ja nämä olkapäät näkyy. Että te olette niin kuin ryhdikkäästi.
Se tuo semmoisen hyvän fiiliksen siihen Zoomiin. Ja sitten yksi vaihtoehto, jos paljon tuutte Zoomeihin puhelimelta, niin se ei maksa paljon sellainen teline, mihin te saatte puhelimen järkevästi. Siihen kannattaa kiinnittää huomioon. Ja sitten kannattaa vähän katsoa sitä Zoom-taustaa, että siellä ei ole mitään niin kuin ylimääräistä ja jotenkin ei tarvitse olla mitään superhienoa, mä en tarkoita sitä, mutta siitä vaan tulee sellainen fiilis, että te pystytte kohtaamaan sen ihmisen ja kattoon silmiin. Et silloin kun tämä on vähän nostettu tämä läppäri tähän, ja mä näin, kun mä tästä lähestyn, niin mähän katon teitä niin kuin suoraan silmiin, kun mä katon tuon kameran kautta. Niin nämä on sellaisia vinkkejä, mitä mä suosittelen niin kuin Zoomin käyttöön yleisesti. Ja backgroundeista mä aina mietin vähän, mikä sille ihmiselle sopii. Et jos mä käytän tätä taustaa, niin näitä Cinchinon taustojahan on erilaisia. Joskus musta saattaa tuntua, että tämä on esimerkiksi hyvä sen ihmisen kohdalla. Mä tapasin just yhden Katjan tiimiläisen kontaktin, joka on elokuvia tehnyt, niin mä valkkasin tämän. Ihan siltä pohjalta, että mä tiesin, että se voi tykätä kameroista. Sitten täällä on ihan tällaista niinku liilaa, sitten on tämmöistä toimistoa. Et vähän niin kuin semmoinen, että mikä on niin kuin just sillä hetkellä jotenkin teidän intuitio sanoo, että tämä tausta voisi olla ok. Niin silloin kuitenkin merkitys, mutta eniten on merkitystä valolla ja ryhdillä. Ne on niin kuin tärkeimmät tekijät siinä, kun te ekaa kertaa tapaatte jonkun ihmisen. Tahvo, sulla on mielessä jotain? Joo, parin nopeata asiaa. Niin, semmoinen nyt ensinnäkin, niin vaikka onkin todella tärkeää se putki, ja ennen kaikkea, mitä siellä putken välissä me tehdään, eli luodaan sitä luottamusta ja ystävyyttä, ja jaetaan linkkejä, ollaan yhteydessä, viestitellään, tavataan, tällainen. Se on äärettömän tärkeää, että se putki ei niin kuin pääse vuotamaan. Mutta se täytyy muistaa, että todellakaan ei missään nimessä tarvitse mennä aina sen putken mukaan. Jos ihminen on semmoinen, että se tippaakaan, huomaatte, että se näyttää, että olisi ostohousut jalassa, niin silloin kuuluu suoraan mennä asiaan ja suoraan ehdottaa kauppoja. Ilman, ei tarvitse miettiä, että mä osaan, että kutsun johonkin esittelyyn tai kerron tuotteista. Ei, vaan jos näkee, että toinen ihminen nyt haluaa silloin sellainen shoppailuviilis ja tällainen, niin silloin suoraan, niin kuin, että hei kuule, mä näytän sulle heti nämä hinnat tästä ja mennään tähän verkkokauppaan. Kaivat vaikka siinä puhelimelta suoraan näytät sillä, niin menet siihen niin verkkokauppaan ja tällainen. Silloin kuuluu saman tien tarttua ihan heti, jos on tämmöinen. Ei sittenkaan mietti muuta. Toi on todella hyvä pointti. Ja sitten tämä testi, että esimerkiksi maanantaina, kun mä tapasin, niin mä kuitenkin tein testin ja myin öljypullon. Niin, koska hän ei vielä halunnut muuta. Mutta että niin kun, se on tärkeä juttu, että silloin jos todella siellä on kiinnostus ja se on korkealla se kiinnostus, niin siihen kannattaa tarttua. Joo, siinä ei kannata yhtään pitkittää, kun se voi olla shoppailu, palkkapäivä tullut ja on ostohousut jalassa ja voi ostaa vaikka monella sadalla semmoisen ostovimmassa siinä. Sitten voi olla, jos sä ehdottelet, että hei, kato, palataan maanantaina ja mä pidän sulle jonkun esittely ja muuta. Sitten siinä voi tulla ihan mitä tahansa, kissa kuolee tai tulee riita kumppanin kanssa tai ihan mitä vaan. Tai sitten se ehtii ostamaan jostain muualta kautta ne tuotteet. Ja se jää siinä, niin sen takia heti asiaan. Ja toinen asia, mikä on, niin mistä piti mainita, niin äärettömän tärkeää on se, että kun muistaa, että se ei johda kauppaan, me pidetään vaikka esittelyt, pidetään asiakasdemot, niin se on vain tietty prosenttimäärä keskimäärin, kun johtaa suoraan kauppaan. Suurin osa siitä ei johda suoraan välittömään kauppaan, kun me pidetään infot. Mutta ihminen kiinnostuu, tai jos me ollaan puhuttu asiasta, hän kiinnostaa, mutta se sanoo, että ei nytte, tai katsotaan myöhemmin ehkä joskus ja tällainen. Niin aina mä kysyn siinä, että hei, kiitos Pekka, kun sain pitää esittelyn, tai hei, tosi kiva, että sua kiinnostaa aihe, ja onhan sulle ok, ja mä sanon aina, onhan sulle ok. Tämä on tosi tärkeää. Tämä on tosi tärkeä lause, kyllä, onhan. Niin, kyllä, jos sä sanot, että olisiko, niin 50% todennäköisyys vähintään, että sä sanot, että ei, kun sanot onhan, niin yli 90%, että sanoo kyllä. Kyllä. Niin siinä kun sä kysyt, että onhan sulle ok, mä laitan sulle vähän infoa näistä, ja mä ilmoitan sulle, kun tulee tämmöisiä jotain hyviä tarjouksia, meillä tulee jatkuvasti hyviä asiakastarjouksia pitkin vuotta, tulee uutta infoa, tulee uusista tuotteista jotain, niin tällainen niin sanot, yleensä melkein aina sanoo siinä, että joo, totta kai, laita vaan. Ja aina mä palaan, tämä loppu just niin, silloin kun tulee jotain uusia tuotteita, tämä on mun mielestä äärettömän tärkeää,
että me otetaan välittömästi haltuun aina kaikki uudet tuotteet. Eikä ole sillä lailla, että kun tosi moni sanoo, että on ollut 2 kuukautta verkkokaupassa joku tuotteet, niin en mä edes tiedä, mikä toi tuote on. Mun mielestä meidän pitäisi tämä kulttuuri muuttaa. Silloin kun meillä on tosi hyviä tuotteita tullut vaikka Brandshoppiin, ensimmäinen asia, paras palvelu, mitä sä voit tehdä, välittömästi tilaa ne tuotteet itsellesi testiin. Ja heti kun sä saat siitä muutaman päivänkin tuotekokemusta, huomaat jotain, niin saman tien alat rummuttamaan niitä. Tämä on semmoinen asia, millä sä voit aina sit palata, semmoinen kulma. Hei Pekka, nyt on kuule ihan mielettömiä uutisia. Hei, mä soitan sulle lyhyesti, koska sulla on hyvä hetki, niin kuin, mihin aikaan. Ja sit sä kerrot, että ihan huikea tuote, ja tämä on muuten ihan mahtava. Mä huomasin tämmöisen tuotekokemuksen. Niin mä myyn näitä uusia tuotteita paljon koko ajan. Moni sanoo, että en edes tiedä, mitä nämä tuotteet on. Ja mä teen uusilla tuotteilla kauppaa jatkuvasti tällä tavalla. Kyllä, tosi hyviä pointteja. Mä näytän täältä nyt tärkeän jutun, eli todella siis tässä kuussa kerrataan vielä nämä kamppikset. Numero 1, 18. päivä saakka, eli meillä on nyt vielä viikko aikaa huolehtia, että joka ikinen meidän olemassa oleva asiakas, joka ikinen meidän asiakasehdokas tietää, että meillä on Viva kaupan päällinen. Mä oon viimeksi tänään tehnyt yhden kaupan sillä, että se oli tosi innoissaan se asiakas ottaa öljyt käyttöön, kun siellä on Viva kaupan päällinen. Ja huomenna on kello 18. Oletko unohtanut, miltä lepo tuntuu info, jonka nämä meidän super ammattilaiset Aila Pio ja Sanna Hakonen pitää kimpassa. Eli tätä hyödyntäen, tämä on nimenomaan nyt Viva kaupan päällisen promoamiseen tarkoitettu tilaisuus. Eli joka ikinen ihminen, jonka te arvioitte, että se on jotenkin väsynyt, se on poikki, niin please kutsukaa se tähän huomiseen. Mun ehdoton lemppari on tämä Viva. Sitten seuraava asia. Meillä on nyt menossa tämä Suomen oma kesäkamppis, joka kestää 29.8. kello 24.00 saakka, eli eventtiä edeltävään iltaan, ja alkoi 9.6. Ja top 10, ketkä eniten tekee action-pisteitä, saa VIP-kutsun edustamaan koko Cincino Suomea, Suomen asiakkuusmarkkinointiliiton aivan ihanaan tämmöiseen geneeriseen suoramyyntikaalaan, jossa on siis kaikista eri Suomen suoramyyntiyhtiöistä ihmisiä paikalla. Mä oon itse osallistunut 3 kertaa ja me saatiin viimeksi täällä vuoden suoramyyntiyhtiöpalkinto niin kuin asiakkuusmarkkinointiliitolta. Ja joka ikisestä asiakkaasta me saadaan puoli pistettä. Ja kun merkkaatte nämä pisteet tuonne taulukkoon, niin tämän puolikkaan pisteen kanssa nyt ihan super tärkeä tiedotus. Ja mä toivon, että kaikki huolehtii, että teidän tiimit tietää tämän. Se pitää merkata 0,5 siihen taulukkoon. Ei 0,5, vaan 0,5. Silloin se menee oikein. Sitten partnereista Basic Kitin myynnistä 1 piste. Terveysprotokolla partnerkitistä 1,5 pistettä, Advance Kitistä tulee 2 kilpailupistettä, Ultimate Partner Kitistä 3 ja sitten kun auttaa oman partnerin Fast Stepin 2 kuntoon, niin siitä tulee 2 pistettä ja oman partnerin Fast Step 3, siitä tulee suoraan 4 pistettä. Ja ne merkataan tänne kampanjataulukkoon ja Manun postauksissa on sellainen ongelma, että jostain syystä Facebook ei laita näitä linkkejä aktiiviseksi ja me ei olla saatu selville, että mikä Manulla on siinä se probleema. Joten te löydätte tämän kampanjataulukon klikkaamalla nämä kommentit täältä auki. Täällä on kesäkampanja. Ja tänne klikkaatte ja muistatte käydä merkkaamassa kaikki. Eli tähän laitatte joko asiakkaan nimen tai sitten sen tilausnumeron. Mä oon laittanut asiakkaan ID ja tilausnumeron johtuen siitä, että mulla on sellaisia asiakkaita, että mä tiedän, että ne ei halua, että niiden nimi on täällä taulukossa. Ja tähän sitten merkkaatte, että ootteko tehnyt puoli pistettä, 1 pistettä, 2 pistettä, 3 pistettä vai enemmän. Ja sitten se näkyy tämä leaderboardi täällä. Ja nyt täällä Tahvo painaa nyt Suomen kärjessä, että onneksi olkoon Tahvo. Siellä on hyvät lukemat ja meidän tiimi on hienosti täällä edustettuna kokonaistilanteessa. Eli muistakaa käydä laittamassa kaikki pisteet ja muistakaa huolehtia ne omat pisteet tänne. Ja huolehtia, että tiimiläiset tietää, että mistä tämä kamppistaulukko löytyy. Ja mä oon laittanut tämän myös Team Diamondin WhatsAppiin, tämän kesäkampanjan. Mä laitan tämän myös Team Diamondin Facebookiin, laitan sen ison kyltin kesäkampanjataulukko ja sinne kommenttikenttään, että te löydätte tämän.
joka paikasta. Niin tästä klikataan ja sitten tähän kirjoitetaan tällainen, aina nuolella laitatte näin, mikä se homma on. Ja täältä te pystytte Mulla käydä on yksi seuraamaan tämmöinen tätä. selkeä, vähintään 2-3 kampanjat mä oon päättänyt itselleni, tästä vuosi eteenpäin, mitä julkaistaan, niin mä haluan näyttää närhemunat kaikille Suomen liidereille, voittaa ne mennen tullen kaikissa näissä, niin kuin ja tällainen. Ja se, mikä siinä on, niin mä haluan näyttää, että tämmöinen kouluttamaton tavallinen tallaaja umpihulluun menneisyydellä jostain Yläneen perämettäältä 2000 asukkaan kylästä, niin voi tehdä tämmöisiä, niin kuka tahansa voi tehdä. Kyllä. Mutta mä toivon, että tästä porukasta nähdään tuolla Suomen asiakkuusmarkkinointiliiton gaalassa mahdollisimman moni. Mä oikein niin heitän vähän tämmöisen haasteen. Ja sehän on se gaala, silloin se päivämäärä oli mainittu, oliko se 12.9. vai se oli kuitenkin niin kuin pari viikkoa ton 19.9. on se gaala. Ja te voitte käydä fiilistelemään tätä gaalaa niin kuin enemmän täällä Team Cincinnati-sivulla. Täällä on blogiteksti siitä viime kerran gaalasta. Niin te voitte käydä fiilistelemään sitä ja hakea vähän sellaista kisaintoa. Mä oon päättänyt, että jokainen, joka tästä Team Diamondin porukasta pätevöityy tuonne, niin tulee saamaan multa vielä spesiaalituotelahja. Mä en vielä ole päättänyt, mikä se tuotelahja on. Mutta mä palkitsen erikseen jokaisen, joka menee edustamaan tätä meidän joukkuetta tonne paikan päälle, koska se luultavasti on niin, että Samu ja minä ei silloin päästä Suomeen, kun me ollaan just käyty Suomessa silloin eventillä. Eli tässä on Cincinnati selected as the direct selling company of the year in Finland. Se oli näin hienossa paikassa. Se oli silloin Kampissa ja nythän se on tuossa Klaus K-hotellissa. Ja tämän juontaa tämä Mika Järvinen, se on juontanut joka vuosi. Hän on erittäin kuuluisan palettitanssijan mies ja aivan huipputyyppi, mun Facebook-kaveri. Siellä on koulutusta, aina muutama semmoinen kiva koulutus sen päivän aikana. Sitten on tämmöistä keskustelua, juttelua muiden suoramyyntialan toimijoiden kanssa ja sitten on tämä aivan ihana niin kuin monen ruokalajin illallinen. Tuossa on meidän porukkaa siitä viime kerralta. Tuolla istuu niin kuin meikäläinen, mulla on silloin ollut tummempi tukka. Ja käykää lukea tämä blogi ja niin kuin tästä kannattaa innostua. Et siellä myöskin valitaan sitten taas tämän vuoden suoramyyntiyhtiö tai niin kuin tavallaan vuoden 2024 vuoden suoramyyntiyhtiö. Ja sitten myöskin jokaisesta firmasta palkitaan joku partner muistaakseni siellä niin kuin tämmöisellä palkinnolla. Mutta todella kiva tilaisuus ja myös niin kuin jotenkin sellainen tilaisuus tutustua niin kuin yleisesti muihin alan toimijoihin, koska siellä kaikki pinssit heitetään nurkkaan ja kaikki niin kuin oma firma heitetään nurkkaan, että geneerisesti tutustutaan niin kuin alan toimijoihin. Et se on todella tämmöinen, on hyvä niin kuin ymmärtää, missä tämä ala on menossa Suomessa. Ja sen takia mä kannustan. Eli mä uskon vahvasti, että tästä moni innostuu ja tulee tekemään niin kuin ennätyspisteet ja mä haluaisin nähdä tästä porukasta tosi monta siellä edustamassa. Niin toivon mukaan mä sain teidät innostettua. En tule unohtamaan, että kyllä joka ikinen saa sitten vielä jonkun spesiaalituotelahjan. Hyvä. Mutta onko tämä selkeää nyt? Eli nauhoite löytyy sieltä Cincinnati-sivuilta. Taulukko, mihin pisteet laitetaan, löytyy tuolta Suomen Facebook-kanavalta. Ja sitten nyt meillä on superkärkifokus, Vivakamppis ja sitten että joka ikisestä Ultimate Partner Kitistä saa sen 800 kredittiä yhteensä ylimääräistä. Ne jakautuu niin, että 500 toiselle puolelle ja 250 toiselle puolelle. Eli siihen tiimiin, mihin sä sponsoroit tämän henkilön, tulee 500 kredittiä ja toiselle puolelle 250. Ja näin ollen 500 plus 250 on Silverin kreditit 750. Ja 2 oli Goldi, 4 Executive. Niin eiköhän anneta mennä. 550 jopa toiselle, eli enemmän korjaus. Joo, anteeksi, kyllä. Joo. Mutta joka tapauksessa yhdellä sponsoroinnilla olet Silver, 2 Goldi, 4 Executive, simppelöitäkseni tätä kaikkea. Hyvä. Ja Kirstille nyt ne supertsempit sen steppi 2 tekoon sieltä. Se nyt niinku, do it.
Kiitos. Sä tulet olemaan tyytyväinen siihen 400 € ylimääräiseen bonukseen, mikä sieltä paukahtaa. Mutta Joo, sitä mä tarvin. näin paljon halauksia kaikille. Kiitos keskustelusta. Kiitos Nina. Sä olit aivan loistava pre-meet. Tämä oli oikein loistava esimerkki nyt siitä, mitä tämmöinen tutustumistapaaminen tarkoittaa, missä ei mennä vielä asiaan. Moikka! Se oli hyvä. Moi. Moi moi. Moi moi!